Moi Päivi. Moi Jaana. Tosi makeita tavata täällä talvipuutarhassa solisevan veden äärellä. Ja ihanan luonnon keskellä. Kyllä. Ja ihanaa, kun olet myös tulevassa kirjassa, rohkeiden aikuisten kirja Vapauden uskomusten kahleista, joka tulee ulos ihan näinä päivinä. Sä jaat pienen palan elämääsi ja sinulle tärkeää tarinaa siitä, miten sä opit löytämään lempeyttä enemmän elämään. Kerro vähän Päivi siitä. Joo, lempeyttä ja keveyttä kohti lähdin, ja se suurin yksittäinen hetki, mikä sai mut kääntymään tälle lempeyden polulle, oli esikoisen syntymä, kun tyttäreni oli siinä sylissä ja ymmärsin, että siinä hetkessä oli kaikki se rakkaus ja lämpö ja valo ja universumin kaikki ihmeelliset voimat, niin se oli siinä. Se hetki pysäytti ja toi uudenlaisen peilin siihen omaan elämään, tarkastella myös niin kuin omaa itseä, että minkälainen äiti, minkälainen nainen ja minkälaisen suhteen ja tavallaan naiseuden mallin mä haluan tarjota lapselle. Kun sä lähdit tutkimaan itseä, varmaan omia ajatuksia, tunteita ja toimintaa, niin mitä sä löysit? Mä löysin hyvin päämäärätietoisen, ehkä semmoisella puskevalla, sinnikkäällä, energialla varustetun naisen, joka oli mennyt tiettyjä steppejä kohti sitä kuviteltua unelmien elämää, että ensin kun on loppututkinto ja opinnot ja sitten työelämään ja talo ja perhe ja koko paketti. Ja totta kai siis se on hyvää ja se on ihanaa, että se sellaisen on mahdollinen. Mä oon tosi kiitollinen siitä. Mutta sitten se, että missä se oma onni lymyää, missä se oma voima on, kun se on niiden rakennettujen tietynlaisten kerrosten alla, ja kenen uskomuksia, kenen käsitys siitä hyvästä elämästä, mistä ne on tullut ne kaikki jutut, niin sitten se omien uskomusten ja sitten sen, että mitä ne on ne mun reitit ja minkälaisia keinoja mulla on käytössä siihen, että miten mä etenen kohti niitä tavoitteita, niin niiden tarkastelua ja sitten niiden purkamista ja sitten semmoisen lempeyden ja niinku rauhallisemman aistivan elämän löytämistä, niin se on ehkä se, että löytää sen, että mulla on lupa nauttia, mulla on lupa pysähtyä, mä voin sanoa ei. Ja voisi niinku ajatella, että sä antaa erilaisia lupia itselle, jos aikaisemmin oli vähän niin kuin pakkoja. Kyllä. Jota kohden mennä, ja toki tavoitteet on hyviä asioita elämässä, mutta jos mennään pakon kautta tai lupien kautta, niin sillä voi olla aivan iso merkitys energiaa. Kyllä. Kautta. Se on tosi ratkaiseva se, että miten sen, minkälainen se matka on, se matkan laatu ja se, että mitä kaikkea siitä saa, ja myös se, mikä on tosi tärkeää, että mitä kaikkea voi muille antaa, kyllä, niin se muuttuu ihan totaalisesti. Sä kerroit myös siitä, miten sä löysit tämmöisen aamun matkan omalle matolle. Kyllä. Kerro vähän siitä. Joo, se on ihana löytää siis aamurutiinit, ihan niin kuin hampaidenpesu. Joka aamu, joka ilta. Niin nykyään kun mä herään, niin mä en heti kurkota ulkomaailmaa, ota sitä kännykkää käteen ja katso, mitä maailmassa kuuluu tai mitä sähköpostiin on tupsahtanut, vaan mä herään siihen ja tunnustelen, että mitä mulle kuuluu siinä aamussa, joka ikisessä aamussa. Ja on siinä aikaa 5 minuuttia, tai tunti, niin mä teen tiettyjä rutiineja. Mulla on tiettyjä jooga-juttuja, jooga-sarjoja ja tiettyjä rituaaleja, mitä mä itseltäni kysyn ja miten mä hengittelen läsnä olevasti siinä omassa hetkessäni ja kiepsahdan siihen omalle matolle, mikä on mulla aina siinä auki mua varten. Ja sit se on niin kun lupa pysähtyä ja aloittaa se aamu kysymällä, että hei Päivi, mitä mulle kuuluu? Missä mennään? Mitä tänään on tulossa? Ja sit niin kun siitä saa ihan erilaisen startin sille päivälle. Ja sit voi niin kun antaa aina tavallaan, että se jokainen aamu on uusi mahdollisuus, niin kliseiseltä ja tämmöiseltä, niin kuin, että postikortti siellä, että pysähdy ja huomaa, että onni saavuttaa sinut jälleen, niin, niin se vaan on. Kyllä. Ja se voi olla minkä pituinen tahansa, tällä on vähän aikaa, tällä on paljon aikaa, eikö vain ymmärsin näin. Kyllä, arkivia. Kyllä. Ja kirjassa on paljon myös tämmöisiä kohti omaa voimaa harjoituksiin, mitkä Päiviä on auttanut matkalla, ja aivan huimaa, kun olet mukana kirjassa. Puhuit myös luonnosta. Kyllä. Luonto on toinen, joka saa
aivan valtavasti energiaa, että sen on löytänyt. Mä olen kaksi pihaa nyt elämäni aikana saanut rakentaa ja toinen on tämänhetkinen pihani. Ja se tunne, kun keväällä saa laittaa kätensä sinne viileään multaan ja katsoa niiden perennojen nousua sieltä maasta ja olla läsnä siinä kasvun ihmeessä joka kevät. Ja sitten kesän nauttia siitä kukoistuksesta ja siitä, miten se tavallaan tietyllä tavalla jossain kohti tulee sellainen yltäkylläisyyden piste, missä kaikki niin kuin rehahtaa valtavaan loistoon. Ja sitten tulee syksy ja sitten tämä talven viileys, mikä pysäyttää. Ja se vuoden aikojen kierto ja syklisyys, mikä meissä kaikissa on niin kuin tässä meidän henkilökohtaisessa elämässä ja miten me ollaan osa tätä luontoa. Ja sitten se, että kuinka paljon siitä luonnosta saa ilmasta terapiaa ja voimaa ja sitten sen läsnäolon tunteen. Ja vähän niin kuin me ihmiset, kun ollaan jatkuvasti kierrossa, me voidaan uudistua, me voidaan muokata ajattelua ja uskomusmalleja, mistä kirjassa puhutaan. Ja mitä säkin olet tehnyt? Ja minä olen tehnyt toki myös, monet meistä on tehnyt. Aivan huimaa, kun olet mukana kirjassa. Kiitos Päivi sinulle siitä. Kiitos Jaana, että otit mut mukaan. Kyllä. Ja voi olla, että kirjan julkkari viikolla pääsit tapaamaan Päiviä, kun tulette oikeaan tapahtumaan. Kiitoksia. Tervetuloa mukaan. Nähdään julkkari viikolla.